Minun nimeni on Ritva Inkinen, toimin vierailevana tutkijana täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Puhun teille tänään turvallisesta lääkehoidosta, uudesta lääkehoito-oppaasta ja lääkehoitosuunnitelman tekemisestä. Miksi opas uusittiin? Ensimmäinen STM:n suosittelema turvallinen lääkehoito-opas julkaistiin vuonna 2006, eli 10 vuotta sitten. Sen jälkeen on paljon tapahtunut asioita lääkehoidon kehittämisessä ja lääkehoidon toteuttamisessa, ja sen takia oli tarpeellista uusia tämä opas. Tarkoitus oli ensin kevyesti päivittää vanhaa opasta, mutta itse asiassa niin paljon muutoksia oli tapahtunut lainsäädännössä, teknologian kehityksessä ja niin poispäin, että koko opas käytiin perinpohjin läpi. Lainsäädäntö, joka on viimeisen 10 vuoden aikana kehittynyt, on muuttunut oleellisesti, meidän toimintaympäristö on muuttunut, meidän hyvin sairaita potilaita hoidetaan kotona, on tullut hoivapalvelut entistä keskeisimmäksi lääkehoidon toteuttajan alueeksi, on tullut paljon viranomaissuosituksia, kannanottoja, Fimealta, Valviralta, potilasvahinkokeskus on ottanut kantaa lääkehoidon ongelmatilanteisiin ja kaikkia näitä asioita on pyritty tähän oppaaseen ottamaan huomioon. Yksi keskeinen asia on teknologian kehitys. 10 vuotta sitten ei ollut potilasturvallisuusjärjestelmässä lääkitysosiota, johon sähköisen muotoon merkitään lääkehoitoon liittyvät asiat. Nyt se on tätä päivää, se on muuttanut dokumentointia lääkehoidon osalta merkittävästi, koko lääkehoidon prosessi on muuttunut sen kautta toisenlaiseksi. Lääkintälaitteet on lisääntynyt, niitä käytetään entistä enemmän myös kotona ja itse asiassa ovat aika lailla keskeinen osa lääkehoidon toteuttamista tänä päivänä. Tehohoito-osastot, leikkaussalit, jotka aikaisemmin oli paikkoja, joissa lääkintälaitteita käytettiin, toki ovat myöskin lisänneet laitekantaansa, mutta niitä käytetään entistä enemmän poliklinikoilla, perusterveydenhuollossa, hoivapalveluissa. Ja todellakin potilaat ja heidän läheisensä kotona toteuttavat entistä enemmän lääkehoitoa lääkintälaitteiden avulla. Se asettaa omat haasteensa osaamiselle, ohjaukselle ja opettamiselle. Lääkehoidon turvallisuus on myös noussut keskeiseksi potilasturvallisuuden kehittämisen ja tutkimuksen kohteeksi niin kansainvälisesti kuin myös täällä meillä Suomessa. Suomessa lääkehoidon tutkimusta tekevät ennen kaikkea Helsingin yliopisto ja Kuopion yliopisto farmasialaitoksillaan, mutta myös lääkehoidon toteutuksen tutkimusta siellä arkielämässä ollaan lisäämässä ja ensimmäiset väitöskirjat aiheesta ovat ilmestyneet. Kenelle tämä opas on tarkoitettu? No ensisijaiseksi, koska lääkehoito-oppaan tarkoitus on ohjata lääkehoitosuunnitelmien tekemiseen niin toimintayksikkötasolla kuin työyksikkötasolla, se on tarkoitettu johdolle ja lähiesimiehille, jotka ovat vastuussa niiden suunnitelmien tekemisestä. Mutta jokainen lääkehoitoa työssään toteuttava sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilainen voi opasta käyttää oman työnsä ohjaamisessa. Niin sanotussa epätyypillisissä toimintaympäristössä toimiville ammattilaisille, kuten kouluihin, varhaiskasvatukseen, lasten sijaishuoltoon, vankiloihin. Siellä lääkehoitoa toteuttavat henkilöt, joilla välttämättä ei ole lääkehoidon koulutusta tai joiden tehtäviin ei lääkehoito ihan varsinaisesti kuulu ja kuitenkin sitä siellä ympäristössä toteutetaan, niin myös heille tästä oppaasta on apua ja hyötyä. Lääkehoitosuunnitelma on lakisääteinen, eli kaikkien lääkehoitoa toteuttavien sosiaali- ja terveydenhuollon toiminta- ja työyksiköiden tulee tehdä lääkehoitosuunnitelma osana laatu- ja potilasturvallisuussuunnitelmaa tai omavalvontasuunnitelmaa. Terveydenhuoltolaki vuodelta 2011 edellyttää 8. pykälässään tämän laatu- ja potilasturvallisuussuunnitelman täytäntöönpanosuunnitelman laatimista, ja siinä on mainittu yhtenä osana lääkehoitosuunnitelma. Tämä opas sisältää minimivaatimukset tälle suunnitelmalle. Lääkehoitosuunnitelma sisältää kaikkia ammattilaisia koskevat velvoittavat ohjeet ja säännöt lääkehoidon toteuttamisesta, niin siellä toimintayksikkötasolla kuin työyksikkötasolla. Lisäksi
koska tämä opas antaa lääkehoitosuunnitelman tekemiseksi vain minimivaatimukset. Erilaiset ohjekirjeet lääkehoidon yhtenäisistä käytännöistä potilasturvallisuuden varmistamiseksi tarvittaessa täydentävät suunnitelmaa niin toimintayksiköissä kuin työyksiköissäkin. Ja nämä ovat myös yhtä velvoittavia ammattilaisille kuin itse lääkehoitosuunnitelma. Lisäksi lääkehoitoa ohjaa lääkesovellusohjeet, eli näihin sähköisiin potilastietojärjestelmiin ja sen lääkitysosioihin liittyvät erilaiset tietojärjestelmät ja niiden toimintamallit. Ja se, että miten niissä organisaatioissa, joissa on hyvin paljon tällä hetkellä erilaisia tietojärjestelmiä käytössä, varmistetaan siitä, että oikea tieto lääkehoidosta kulkee potilaan mukana eri järjestelmistä huolimatta. Toimintayksikön ja työyksikön lääkehoitosuunnitelmassa keskitytään oman toiminnan kannalta tunnistettuihin kriittisiin ja olennaisiin lääkitysturvallisuuden alueisiin. Eli niihin osa-alueisiin, jotka siinä työyksikössä ovat kaikista olennaisimpia. Toimintayksikön lääkehoitosuunnitelma antaa velvoitteet kaikille työyksiköille niistä yhteisistä periaatteista, joita siinä toimintayksikössä toimintayksikön johdon taholta velvoitetaan täyttämään. Työyksikkötasolla on tarpeen kuvata niitä oleellisia asioita, jotka sen työyksikön omaan toimintaan liittyvät. Lääkehoito toteutuu eri tavalla, oli kysymyksessä tehohoito, leikkaustoiminta, polikliininen hoito, hoivapalvelut, vanhustenhuolto, perusterveydenhuolto tai sitten sen asiakkaan potilaan oma koti. Se oman toiminnan riskien arviointi on keskeinen lähtökohta silloin, kun lääkehoitosuunnitelmaa aletaan tekemään. Lääkehoitosuunnitelman sisällössä kuvataan muun muassa seuraavia asioita. Lääkkeen määrääminen eri olosuhteissa. Lääkäri vastaa lääkkeen määräämisestä, mutta se tapahtuu eri tavalla. Oltiin sitten hoitamassa sairaalan osastolla potilaita, ollaan päivystysalueella, ensihoidossa, avoterveydenhuollossa tai sitten siellä hoivapalveluissa, jossa lääkäri ei ole päivittäin läsnä tutustumassa potilaisiin ja heidän olosuhteisiinsa. Se voidaan tehdä esimerkiksi digitaalisten sähköisten välineiden kautta, puhelimitse ja niin poispäin. Mutta se yksikön lääkehoitosuunnitelmassa kuvataan se toimintatapa, joka siinä yksikössä määrittelee, miten kuka ja millä tavalla lääkkeet määrätään. Esimerkiksi määräysten kirjaaminen potilastietojärjestelmän lääkitysosioon, joko määräämiskohtaan tai suoraan lääkitysosioon, kuvataan siinä lääkehoitosuunnitelmassa. Lääkkeiden tilaamiseen liittyvät käytännöt erilaisissa toimintaympäristöissä. Nyt kun toimintaympäristö on kovin erilaisia, on avopalveluita, joissa lääkehuollosta vastaavat avoapteekit potilaskohtaisten reseptien kautta, tai sitten erilaisissa sairaalaorganisaatioissa, joissa voi toimia sairaala-apteekki tai lääkekeskus, jotka vastaavat ja ohjeistavat siinä toimintayksikössä lääkkeiden tilaamiskäytäntöjä. Ja lääkkeiden tilaamiseen liittyy esimerkiksi erilaiset oikeudet tehdä lääketilauksia joko paperisina versioina, fakseina tai erillisen lääketilausosion kautta. Ne on hyvä kuvata siinä lääkehoitosuunnitelmassa sillä tarkkuudella, että epäselvyyksiä niistä oikeuksista ei tule. Joissakin yksiköissä, kuten siellä avo- ja hoivapalvelun yksiköissä, saattaa olla toiminnan kannalta järkevää, että lääkehoitosuunnitelmaan kirjataan oikeus nimikesuojatulle hoitajalle tehdä lääketilauksia. Toisissa, joissa sairaala-apteekki määrittelee lääkeen tilaamiseen liittyvät oikeudet, voi olla, että sairaala-apteekin kanta on se, että vain sairaanhoitajat voivat lääkkeitä tilata. No, lääkkeiden säilytys ja säilytysolosuhteiden seuranta on kuvattava myöskin lääkehoitosuunnitelmassa. Hoivapalveluissa kotona tuotetussa palvelussa erityistä huomiota pitää kiinnittää siihen, että
että on arvioitu, miten siellä kotona lääkehoito sen asukkaan omasta toimesta toteutuu, muistaen koko ajan, että aina kun toimitaan kotona, toimitaan ihmisen itsemääräämisen alueella, ja siinä on syytä olla sitten aika tarkkana, että miten esimerkiksi lääkkeiden säilytys on yhteisymmärryksessä sen asukkaan kanssa tehty, että jos lääkkeet säilytetään lukon takana tai asukas itse pystyy määrittelemään sen, että miten lääkkeitä annostellaan, niin on hyvä sitten miettiä sitä lääkehoitosuunnitelmaa tehtäessä ja niiden asukaskohtaisten palvelusopimusten kanssa, kun toimitaan ja kirjataan ne asiat tarkasti, niin ei tule sitten näitä ristiriitoja siitä, että itsemääräämisoikeutta mahdollisesti loukataan. Sairaalaolosuhteissa ilman muuta lääkkeet säilytetään erillisissä lukituissa tiloissa ja sinne on rajatut kulkuoikeudet ja rajatut oikeudet käsitellä niitä lääkkeitä. Lääkkeiden aseptisesta käsittelystä ei mielestäni koskaan puhuta liikaa. Lääkkeiden käyttökuntoon saattamisessa aseptiikan noudattaminen on äärimmäisen tärkeää. Tehtiinpä sitten IV-lääkkeitä, injektioita valmistellaan potilaalle annettavaksi, annostellaan lääkkeitä dosetteihin, lääkekuppeihin, käytetään lääkkeiden murskaimia ja erilaisia työkaluja, joilla lääkkeitä niin kuin jaetaan ja tehdään niin kuin antokuntoon, niin silloin on syytä sitä aseptiseen työskentelyyn kiinnittää huomiota. Farmakologisesta näkökulmasta esimerkiksi murskainten säännöllinen puhdistaminen jokaisen lääke-erän jälkeen on todella tärkeää, että lääkeaineet eivät sekaannu keskenään. Ja tässä kohtaa kannattaa muistaa se, että jos osastolla, siellä yksikössä, missä lääkkeitä käyttökuntoon saatetaan, on laminaarivirtauskaappi, niin se on tarkoitettu käytettäväksi. IV-lääkkeet, injektiot, käyttökuntoon saatetaan siellä sen asianmukaisten ohjeiden mukaisesti. Apteekki varmaan ohjaa ja antaa ohjeet siitä, että miten laminaarivirtauskaappia oikeaoppisesti käytetään niin, että niissä olosuhteissa, osasto-olosuhteissa lääkkeet käyttökuntoon saatetaan niin aseptisesti kuin mahdollista. Lääkkeiden tuoteselosteessa on maininta useimmiten myöskin siitä puhtausasteessa, missä lääkkeet pitää antoa varten valmistaa, ja niitä ohjeita täytyy noudattaa. Meillä on lääkkeitä, lääkevalmisteita, jotka edellytetään valmistettavan aina niin sanotussa ultrapuhtaissa tiloissa, ja silloin se on aina sairaala-apteekin tehtävää. Lääkehoidon toteuttaminen kuvataan yksikkökohtaisesti ja toimintayksikkökohtaisesti lääkehoitosuunnitelmassa muistaen viisi oikein sääntö. Viisi oikein sääntö yllättäen, kun olen näitä luentoja pitänyt, ei olekaan kaikille aivan selvä asia. Vaikka sitten kun minä sanon, mitä se tarkoittaa, niin kaikki tunnistaa. Oikea lääke, oikea potilas, oikea antoreitti, oikea antoajankohta ja oikea lääke, niin sillä päästään pitkälle. Potilaan tunnistaminen. Kun potilaalle lääkettä annetaan, on aina tunnistettava potilas. Kotihoidossa se on yksinkertaista. Siellä on se yksi asukas ja yksi asiakas potilas, jolle lääkettä annetaan, mutta sairaalaympäristössä esimerkiksi ranneke, jossa potilaan henkilötunnus ja nimi on aina syytä tarkistaa lääkkeiden antotilanteessa. Ja myöskin ehkä suosittelisin sitä, että kun toimintayksikkökohtaisia lääkehoitosuunnitelmia tehdään, niin jokaisessa yksikössä on samanlainen huone- ja vuodejärjestys niin, että esimerkiksi kun henkilökunta liikkuu organisaation sisällä tänä päivänä aika paljon, niin jokaisessa yksikössä oven viereinen oikeanpuoleinen vuode on ykkönen ja kakkonen ikkunan vieressä ja niin poispäin, eikä päinvastoin. Se luo potilasturvallisuutta. Kun kaikilla on samanlaiset käytännöt, niin on helppo sitten aina liikkua henkilökunnan vieraammallekin osastolle. Lisäksi hyvä tapa on
aina varmistaa potilaalta itseltään hänen henkilöllisyytensä. Potilaita nykyään ohjataan potilaan oppaassa siihen, että he puuttuvat itse tilanteeseen, jos heidän henkilöllisyyttään ei toimenpiteen, lääkkeen antamisen tai kuvantamisen yhteydessä varmisteta. Lääkehoitosuunnitelmaan kuvataan osaaminen, sen varmistaminen sekä lupakäytännöt. Näitä suosittelen erittäin tarkastikin kuvaamaan. Oppaassa on taulukko, jossa näitä lupakäytäntöitä ja tehtäväkohtaisia osaamisvaatimuksia kuvataan, mutta tässä täytyy muistaa se, että loppujen lopuksi työnantaja määrittelee sen, että minkälaista osaamista sen riskin tunnistamisen perusteella yksikössä tarvitaan. Miten työnantaja edellyttää, että osaaminen varmistetaan, minkälaisia lupakäytäntöjä siellä on, tarvitaanko näyttöjä, missä tilanteessa tarvitaan näyttöjä ja niin poispäin. Eli yksiselitteisesti ei sitä taulukkoa sieltä oppaasta kannata käyttää, vaan nimenomaan sillä tavalla, että yhteistyössä moniammatillisesti mietitään, että mikä on järkevin tapa siinä yksikössä nämä asiat kuvata lääkehoitosuunnitelmassa. Täydennyskoulutus, sitä ohjaa täydennyskoulutukseen liittyvä lainsäädäntö ja myös lääkehoito siellä on silloin, kun lääkehoitoa toteutetaan yksikössä, yksi keskeinen täydennyskoulutuksen aihe. Se, että kuinka usein esimerkiksi vaaditaan tämmöistä yhteistä täydennyskoulutusta, kuten esimerkiksi LOVE-koulutus, sen myöskin määrittelee sitten työnantaja itse. Eli suositukset 2-5 vuoteen, mitkä siellä oppaassa löytyvät, ovat todellakin suosituksia. Että kaikki perustuu siihen, että kuinka vaativaa se lääkehoito on, kuinka paljon siellä tulee jatkuvasti uusia toimintamalleja, uusia lääkkeitä, uusia lääkintälaitteita, määrittelee pitkälle sitä, että kuinka usein täydennyskoulutusta on syytä henkilöstöltä edellyttää. PKV-lääkkeiden ja opiaatteen käyttö ja kulutuksen seurantaan liittyvät käytännöt kuvataan myös lääkehoitosuunnitelmassa. Siihenhän on paljon ohjeistusta olemassa, tämmöistä säädöspohjaista ohjeistusta, mutta tässäkin vaaditaan sitten se yksikkökohtaista harkintaa, että miten asioita hoidetaan. Opiaattien kulutusta on syytä ja hyvä seurata kaikissa toimintaympäristöissä. PKV-lääkkeiden kulutuksen seuranta, no sen pitäisi näkyä sieltä, että miten potilailla PKV-lääkkeitä menee tai kuinka paljon niitä menee tarvittaessa, ja se riittää kyllä siihen kulutuksen seurantaan, että kuitenkin on välillä hyvä arvioida sitä, että ovatko ne suhteessa siihen määräyksiin ne PKV-lääkkeiden kulutus siellä yksikössä, että jos näyttää siltä, että kulutus on suurempaa, mitä kirjauksista löytyy, niin sitten täytyy lähteä selvittämään sitä syytä, mistä se ero johtuu. Aina pitää muistaa se, että meillä on myöskin tämä väärinkäytösten riski tai sitten se, että lääkehoitoon liittyvässä dokumentaatiossa on ehkä jotakin puutteita. Turvallisen lääkehoidon toteuttamisen seuranta ja mittaaminen ja raportointi kuvataan myöskin siinä lääkehoitosuunnitelmassa. Eli minkälaisia erilaisia toimintamalleja on sekä yksikkötasolla että työyksikkötasolla näihin asioihin. Erityistä suositan käyttämään nimenomaan näiden vaaratapahtumien seurantaa ja raportointia erityistä huomiota, koska ne antaa aika hyvän kuvan siitä silloin, kun se systemaattisesti toteutetaan ja kaikki siihen sitoutuu, että minkälaisia ongelmia lääkehoitoon liittyy siellä yksikössä. No, lääkehoidon vaativuuden tulee olla suhteessa siihen, millaisissa olosuhteissa ja millä välineistöllä sitä toteutetaan. Henkilökunnan koulutus- ja osaamistaso määrittelee myös, minkälaista lääkehoitoa yksikössä voidaan toteuttaa. Tämä kuvataan suunnitelmassa. Jos käy ilmi, että suunnitelmaa tehtäessä havaitaan, että meidän lääkehoito on tullut vaativammaksi, mitä aikaisemmin on ollut, niin siinä kohtaa on hyvä harkita sitten sitä, että miten henkilöstön osaamistasoa nostetaan vastaamaan sitä kasvavaa vaatimustasoa, mitä siinä yksikössä on. Tämä korostuu esimerkiksi siellä
hoivapalveluissa, avopalveluissa, jossa siis entistä sairaampia, monilääkittyjä, iäkkäitä potilaita hoidetaan, jossa lääkehoito on huomattavasti vaativampaa tänä päivänä, mitä se ehkä on aikaisemmin ollut. Lääkehoitosuunnitelmassa kuvataan osaston turvallisen lääkehoidon prosessi. Prosessikuvaus ei voi olla pelkästään kuvaus siitä, miten tällä hetkellä toimitaan, miten me ollaan tähän mennessä tätä lääkehoitoa toteutettu, vaan nyt sitten, kun tämä perustuu siihen kriittisiin, toiminnan kannalta kriittisiin kohtiin, niin niihin kiinnitetään siinä prosessikuvauksessa erityisesti huomiota ja siihen, että miten ne kriittiset kohdat selvitetään turvallisesti, mitkä on ne toimintamallit, miten sitä turvallista lääkehoitoa siellä yksikössä toteutetaan. Vastuut kuvataan lääkehoitosuunnitelmassa. Tämä on ehkä äärimmäisen tärkeä kohta, koska sitten erilaiset ammattiryhmät vastaavat erilaisista asioista lääkehoidossa. Ja jälleen kerran, riippuen siitä, minkälaisessa toimintaympäristössä toimitaan. Lääkehoidon prosessia johtaa lääkäri aina. Lääkäri on ainoa, joka voi potilaan lääkehoidon tarpeen arvioida ja määrätä potilaalle lääkkeitä, mitä lääkettä, millä annoksella, mitä antoreittiä. Johto ja esimiehet vastaavat tehtävien jaosta, kuka mitäkin yksikössä saa tehdä, osaamisesta, minkälaista osaamista yksikössä tarvitaan, lupakäytännöistä, kenelle, minkälaisia lupia myönnetään, millä perusteella ja mitä lupia ylipäätänsä yksikössä tarvitaan. Esimerkiksi sairaanhoitajan IV-lupa on tämmöinen tyypillinen vakiintunut käytäntö, jota edellytetään silloin, kun IV-lääkehoitoa tai IV-sti esimerkiksi verensiirtoja toteutetaan, niin IV-tekniikka pitää olla kunnossa ja verensiirroissa niihin tarvittava koulutus suoritettu. Asianmukaisista olosuhteista, resursseista esimerkiksi, onko 24/7 resurssit sellaiset, että siinä yksikössä sen vaatimustason mukaista lääkehoitoa voidaan toteuttaa. Laitehankinnoista, mitä laitteita tarvitaan lääkehoidon toteuttamiseen, ohjeista, määräyksistä ja valvonnasta. Omaa valvontaa tänä päivänä korostetaan. Heidän kuuluu myös puuttua välittömästi väärinkäytöksiin, laiminlyönteihin, prosessin sujumattomuuteen ja vakaviin vaaratapahtumiin. Vakavat vaaratapahtumat lääkehoidossa on aina syytä tutkia perusteellisesti, jolloin nähdään ja löydetään ne systeemissä, siinä toimintakulttuurissa, toimintatavoissa olevat ongelmakohdat ja pystytään niitä ratkaisemaan niin, että seuraava vakava vaaratapahtuma vältetään. Tätä vastuuta johto ei voi delegoida. Vastuu on aina johdolla, tehtäviä voi delegoida, mutta vastuu viime kädessä kuitenkin kuuluu sille johdolle ja esimiehille. Jokainen lääkehoitoa toteuttava vastaa oman tehtävänsä toteuttamisesta ohjeiden mukaisesti. Nimenomaan ohjeiden mukaisesti. Tässä ehkä tarvitaan tänä päivänä entistä enemmän sitä valvontaa, että niitä ohjeet todella tulevat osaksi käytännön työtä. Ne on esimerkiksi lääkehoitosuunnitelma, kun se luodaan niitin oman yksikön kriittisiin kohtiin perustuen, niin ne on sitten velvoittavia tavallaan sillä tavalla, että se lääkehoitoprosessi ei turvallisesti toteudu, ellei niitä harkittuja ohjeita todella kaikki noudata. Jokaisella ammattilaisella on vastuu myös osaamisestaan, sen rajojen tunnistamisesta, lupien voimassaolosta. Ja aina täytyy myös muistaa, että meillä terveydenhuollossa on aina siinä perustehtävässä me kaksi osaa. Se on se, että me hoidamme potilaita ja se, että me jatkuvasti kehitämme sitä työtämme paremmaksi. Valmiiksihan me emme koskaan tässä ammatissa voi tulla. Ohjaus ja opetus kuuluu kaikille. Ohjataan potilaita, heidän läheisiään, opiskelijoita, mutta myös kollegoita. Aina se uusi työntekijä, se sijainen, keikkalainen, otamme hänen osaamisestaan myöskin vastuun. Vastuu myöskin siitä, että jos me huomaamme, että,
että joku ei toimi niiden ohjeiden mukaisesti, mitä meillä yksikössä on yhteisesti sovittu, puutumme siihen. Riskeihin puuttuminen kuuluu kaikille. Kun me havaitsemme jonkun asian, joka aiheuttaa mahdollisesti vaaraa tai on vähän hankala tai ei estää meidän sujuvan työskentelyn, niin nostetaan se yhteiseksi puheenaiheeksi ja pyritään ratkaisemaan se ongelma. Vaaratapahtumien raportointi, vastuut ja velvoitteet kuvataan myöskin. Suosittelisin kyllä lämpimästi sitä, että nimenomaan lääkehoitoon liittyvät vaaratapahtumat ovat sellaisia vaaratapahtumia, joihin velvoitetaan kaikkia ammattilaisia sitoutumaan siihen raportointiin, koska ne voivat olla hyvin kohtalokkaita ne virheet, mitä siellä lääkehoidossa tapahtuu. Se on kuitenkin se terveydenhuollon, sairaanhoidon, meidän hoitotyön yksi keskeinen alue. Meillä ei sairaanhoitoa ole, missä ei lääkehoitoa toteuteta, ja sen takia kaikki ne ongelmat, mitä siellä esiintyy, pitää saada näkyväksi. Potilaan ohjaus ja opastus. Nyt kun me toimitaan muualla paljon enemmän kuin siellä sairaalassa tai terveyskeskuksen vuodeosastolla, eli meillä meidän potilaat, ne lääkehoitoa tarvitsevat ihmiset ovat entistä enemmän hoivapalveluiden piirissä tai kotona, mikä on tämänhetkinen suunta. Ei me voida edellyttää, että he pystyvät hoitamaan ja toteuttamaan lääkehoitoansa turvallisesti ja asianmukaisesti kotona, elleivät he saa ohjausta, opetusta, kädestä pitäen neuvontaa siihen ja jatkuvaa meidän seurantaa ja tarkistamista siitä, että onhan se ohjaus ja opetus ihan oikeasti ymmärretty oikein. Kun sitä tehdään yhteistyössä potilaan ja hänen läheistensä kanssa, lisätään myöskin sitä sitoutumista siihen lääkehoitoon, sen toteuttamiseen. Tutkimusten valossa tiedetään, että jostakin syystä 30% meidän potilaistamme, kun tutkitaan, miten he lääkehoitoa, heille määrättyä tarkoituksenmukaista lääkehoitoa toteuttavat, niin se ei toteudu sillä tavalla, kun on suunniteltu ja ehkä heidän sairautensa ja terveydentilansa sitä edellyttäisi. Sen joukon sitouttaminen siihen oikeaan ja asianmukaiseen lääkehoitoon on äärimmäisen tärkeää sen takia, että sitä kautta sitten ennaltaehkäistään erilaisia komplikaatioita ja sairauden tilan pahenemista siellä kotihoidossa. Ammattilaisilla on oltava yhteiset periaatteet siihen ohjaukseen ja varmistusmenettelyyn, jotta se ohjaus on ristiriidatonta. Antopa sitä sitten lääkäri, hoitaja, farmasisti. Meillä täytyy olla yhteiset tiedonlähteet, joista me se tieto ammennetaan, ja se, että meidän pitää myöskin oikeasti tarkistaa sen ohjauksen aikana jollakin tavalla, että se ohjauksen sisältö on ymmärretty ja potilas ja asiakas oikeasti osaa toteuttaa lääkehoitonsa turvallisesti ja tarkoituksenmukaisesti. Potilasta on syytä rohkaista kertomaan mahdollisista ongelmista lääkehoitonsa toteuttamisessa. Vain sitä kautta päästään lähelle sitä optimaalista lääkehoidon toteuttamista, myöskin siellä kotioloissa. Potilaat ovat arkoja vielä mahdollisesti tunnustamaan sitä, että jos jostakin syystä he hoitavat itseänsä toisella tavalla kuin mitä heille on määrätty. Eli on syytä selvittää aika tarkkaan se, että millä tavalla potilas sitä lääkehoitoansa toteuttaa, käyttääkö hän mahdollisesti jotakin muita valmisteita, luontaistuotteita, tarvittaessa lääkkeitä, käsikauppalääkkeitä, jotta päästään siihen, että lääkehoito on sekä ammattilaisten että potilaan mielestä yhteneväistä. Tässä tämä lääkehoitosuunnitelman sisältö tällä erää. Toki sitten, kun te teette niitä lääkehoitosuunnitelmia siellä yksiköissänne ja toimintayksiköissänne, niin muistakaa, että tässä on vaan minimivaatimukset. Tietyt asiat, joiden alle lähdette kokoamaan sitä omaa lääkehoitosuunnitelmaanne. Että niistä tulee erilaisia varmasti joka paikassa, mutta tietyt yhteiset periaatteet on hyvä pitää mielessä, ja siihen tämä opas antaa nyt sitä ohjausta.